Tämä on nyt tämä juhlava esitelmä. En ole itse keksinyt parempaa eikä kukaan muukaan, mutta nyt on juhlavuosi ja puhutaan aihefilateliasta. Kyllä se juhla tai nämä juhlat ja vuodet ja muut niin täällä toistuu monella tavalla, mutta tuosta lähdetään. Olet me jossain ja tuolla toi videon olla peittämättä sitä. Voi laittaa kohta Instagramiin, koska mä en aika paljon näppäinen ole. No joo, mä aloitan tästä. Valitsin tämmöisen kuvan tästä yhdistyksen kuva-arkistosta, jota tammikuun kerhotilassa katseltiin, tämäkin siellä silloin vilahti. Ja siinähän on silloinen puheenjohtaja Heikki Hongisto näkyy olevan tuossa ja edellinen puheenjohtaja Pentti Anttila on puhumassa ja arvovieraita siinä kuvan keskiosassa ja pari geologia, yksi selkä tänne päin Hannes Aure ja tuolla oikeassa takanurkassa Heikki Auloko. Niskoista en enempää tunnista. Valitsin tämän kuvan sen takia, että mä itse liityin aihefilateliisteihin noihin aikoihin. Ihan varmuudella tiedän, että olin joulukuun kerhoillassa, mahdollisesti marraskuun, siinä kohdassa se tapahtui, mutta tämä jäi sivusuun. Ja vaikka olisin joku hetki aikaisemminkin liittynyt, niin tuskin olisin rohjennut vielä tämmöiseen pankettiin mukaan. Eli tämä on niin pitkälti pohjautuu tämä esitys omiin kokemuksiin. Ja kyllä siellä on joitakin välähdyksiä vanhemmistakin ajoista, mutta ne on sitten toisen käden tietoa pitkälti. Ja aika vähän esimerkiksi kuvamateriaalia käytettävissä. Kyllä se pääasiassa on sitten tältä viimeiseltä 30-35 vuodelta. No joo, siinä on startti ja otan tähän alkuun tämmöisen Wikipedia ihan vaan mainostaakseni tai sanotaan, että se on niin kiipinyt meidän elämään, että ei oikein tajutakaan, että ei ole mitään enää sanakirjoja, jos on hyllyissä jotain, ne on vanhentuneita. Ja tämän netissä käytetyssä Wikipedia on se, mitä vaikka ei haluttaisi, kun jotain tietoa haetaan, se yleensä tulee ainakin Googlella ensimmäiseksi sinne. No joo, niin aihekeräilystä sinne on joku kirjoittanut, ties vaikka joku paikalla olevasta, sehän on semmoinen tuntemattomia kirjoittajia ja toiset sitten korjaa niitä tuloksia, en tiedä miten paljon tästä korjaustoimintaa tapahtuu. Mutta tässä nyt on tavallaan se meitä nyt kiinnostava aihe, mä nyt luen pieniä pätkiä, että aihekeräily, siis se oli aihekeräily, taisi olla, vaikka se oli aihefilateli-artikkeli, mistä niin mentiin sisään tähän. Tarkoittaa keskittymistä tietyn aihealueen postimerkin keräilyyn ja tutkimukseen. Aihe on laaja. Sitten kokoelman avulla voi esittää vaikkapa jonkun tarinan tai historiallisen aikajanan ja niin poispäin. Ja voidaan myös ehjiöitä ja leimoja esittää. No tähän loppuun voitte tätä listaa pidentää paljonkin. Ja minulla olisikin tavallaan semmoisena pienenä ehdotuksena, että olisi oikeastaan hyvä tämän meidän porukan jonkun tai joidenkin käydä tämä teksti läpi, ehkä vähän laajentaa sitä, panna jotain esimerkkejä, tarkistaa tuo oikeellisuus, siinä on ihan pientä stilisointia, mä itse ainakin tekisin siihen. Joitakin esimerkkejä voisi ottaa siitä, mikä on suomalaisessa aihefilateliassa näitä keskeisiä aiheita tällä hetkellä. En tiedä, onko esimerkiksi jalkapallo, no oli mikä se juttu, mutta tämä on tämmöinen hyvä startti, että näin meistä on kirjoitettu jonkun toimesta. Ja tätä, joka haluaa tietää aihefilateliasta jotain, niin tulee ensimmäisenä Google-haussa eteen. Ja sen takia se on aika keskeinen foorumi. Tuhannet ihmiset sitä voi lukea. Kun tämä suomenkieltä ei sentään varmaan paljon sen enempää. Tämä meidän yhdistyksen toiminta-ajatus vielä taas kerran, se on muutamia kertaa, että silloin tällöin tämmöiset kuvat esiintynyt. Eli tekisi mieli sanoa, että pidetään hauskaa, mutta ihan virallisesti ottaen, että edistetään hommia ja niin poispäin. Ja toimintamuodot on kerhoillat, niin kuin nyt täällä ollaan taas kerran oma lehti. Siitä on hiljattain päätetty, että ei pitkitetään sitä mahdollisesti kaukana tulevaisuudessa olevaa sulautumista joihinkin muihin filateliakentän lehtiin. Ja sitten näyttelyt on ja siihen liittyvä oheistoiminta on aika keskeinen toimintamuoto. No niin, tässä tulikin just tämä jäsenmäärä. Mä luin viimeisintä pöytäkirjaa, jossa luki 120.
on jäseniä, mutta siinä samassa pöytäkirjassa oli 10 jäsentä poistettu maksamattomien jäsenmaksujen takia, että sen takia se 110 kuntaa on sitten se oikeampi luku. Mä siellä Wikipediassa vierailin tämmöisenkin asian tiimoilta ja totesin, että Suomessa on 130 000 yhdistystä, joissa yhteensä 15 miljoonaa jäsentä. Sattumoisin se oli sitten, sen jälkeen kun olen kirjoittanut tuonne tämän päivän Hesarissa oli koko aukeama juttu yhdistyksistä ja täällä lukee toimittaja varmaan käynyt Wikipediassa, mutta hänellä on tieto 135 000 yhdistystä on Suomessa, mutta sama 15 miljoonaa jäsentä oli siinä Hesarin jutussakin. Yhdistyksiä on tietysti tässä Hesarin jutussa, kun puhutaan kymmenienkin tuhansien jäsenten yhdistyksistä, mutta sitten on toisaalta tietysti ihan lillituuttiyhdistyksiä. Filateliakentässä me tiedetään, että suurimmat yhdistykset on sellaisia joissakin sadoissa. Ja pienimpiä on sellaisia muutaman henkilöyhdistyksiä. Ja itse asiassa kun ottaa tekee tämän jakolaskun, mikä on keskimääräinen yhdistysten lukumäärä, se on aika lähellä tätä meidän yhdistyksen. Siitähän tulee se 100 ja vähän yli. Seppuhan osaa hyvin päässä laskea, mutta vaikka varmistaa tänne. Mä oon kielilinjaa koulussa. No joo, mutta me ollaan siis tämmöinen keskivertoyhdistys. Se on ihan suuruusluokkana ihan hyvä tietää, että yleensä, tai no, olette kuullut Gaussin-jakaumat, että jotkut asiat on keskiarvon ympärillä olevia asioita, että yhdistyksiä on ehkä enemmän, ja sitten kun mennään reunoille, että ne on harvinaisempia, eli suuret ja pienet yhdistykset. Keskivertoyhdistys on sillä sipuli. Mutta tämähän luku on tietysti huomattava aliarvio aihe filatelian keräilijöistä Suomessa. Sekä järjestäytymättömistä, kun nyt menee suomen kieli, ja sitten järjestyneistä. Me tiedetään, todellakin tiedetään, näin kohta esimerkki, että järjestäytyneillä filatelisten joukossa on aihekeräilijöitä sivuharrastuksena. Ja mä olen ennen näyttänyt tätä Lahdenkerron esimerkkiä. Siellä on 80 jäsentä tämän hetken tilanteen mukaan. Ja noin 3 vuotta sitten oli noin sinisellä merkatut, oli sen yhdistyksen jäsenluettelosta poimittuja keräilyalueita. Siellä oli tietysti kaikkia Suomia ja Ruotsia ja mitä henkilöitä ja muuta, mutta niin siellä sitten oli hyvin monella oli joku aihekin, jota hän keräili. No siellä on noin alleviivattu niitä, jotka on näyttelyissä esiintynyt. Ja tuossa on ihan mukava esimerkki tuolla keskikohdan alapuolella, että linnut, jotka ei lennä, onko se kielivirhe, eivät lennä. Mutta joka tapauksessa niin tämä on hyvä esimerkki siitä, että linnuthan on ihan mahdottoman laaja juttu ja siinä jollain tavalla, että pitää rajoittaa. Ja esimerkiksi tällä tavalla, tai kotimaassa pesivät linnut, tai niitä on lukemattomia tapoja rajoittaa jotain laajaa aihetta, niin kuin itse haluaa. Niitä ei taida olla strutsia, kivi ja muutama muu kivi, jotka ei lennä. Taitaa sekin olla jo. Mutta ei mennä siihen. Niin mä tarkistin sitten tämän hetken tilanteen. Se oli tammikuun 1. päivän tilanne. Jotkut näistä oli poistunut sieltä, mutta lisää oli tullut ainakin tämmöisiä aiheita kuin matkailu, hiihto, kartat, lehmät ja matematiikka. Että tämä on Lahti, yksistään Lahdessa. Sitten joillakin muillakin yhdistyksillä on nämä jäsenluettelot netissä nähtävissä ja sieltä löytyy ei näin mittavaa luettavaa aiheesta, mutta kuitenkin jo parhaimmillaan joku 10 aihetta oli jostain Turun, Tampereen ja Hämeenlinnan näissä, joista on listat näkyvissä. No niin se siitä, että niitä on muitakin kuin me, meidän yhdistyksen jäsenet. No silloin kun mä liityin tähän yhdistykseen joku 4. vuosisata sitten, niin silloinhan oli tehty kartoitus eri aiheista. Ja tähän vanhan kartoituksen pohjalle mä oon käynyt läpi taas kerran ne, ja niin, että noin punaisella merkityt on mun mielestä aktiivisia aihekokoelmia tällä hetkellä, ainakin toivon niin, muutamien kohdalta se on vähän arvausta. Ja sitten mitkä on noita, tai sanotaan esimerkkinä aina, esimerkit aina mukavia. Harmonikka oli 15 vuotta sitten Motivassa esillä, eikä sen jälkeen muista, olisi tämä en nimeäkään muista, niin olisi esiintänyt, mutta toivottavasti se kokoelma on siellä ja voisi vaikka tulla tähän tulevaan Motivaan. Ihan kiva aihe sinänsä. Ja hatunnostoarvoinen asia, että 5 kehystä hänellä muistaakseni oli, tai
ja harmonikasta. No joo, sitten noin paksut mustat ei varmaan tarvitse niin näkyäkään tarkkaan, mutta edes noin lukumääräisesti, niin on niitä, mitkä mä oon tunnistanut, että kenen kokoelma se on. Aika moni heistä on jo poistunut joukosta, mutta kuitenkin on niin ken tietää, että kuka on tämmöistä aihetta. Minä luulen tietäväni, kuka kerää. Ja sitten nuo pienet on sellaisia, että ei oikein uskalla arvaillakaan. Äsken siinä Lahden kerhon luettelossa yksi oli merkitty melonnan, mutta niin, että se voi olla esimerkki, että tällä tavalla tätä voisi vielä lypsää eteenpäin tätä tunnistamisprosessia. Ja ehkä tämä, mä panin tuommoisen lisää kommentin, että tämä jäsenkysely, josta juuri äsken mainittiin, ihan katastrofaalisen huonosti tai aika huonosti toteutunut tähän saakka, niin sitä pitäisi jotenkin tsempata, jotenkin vähän saada siihen drivea, niin kuin hienosti sanotaan nykyään. Ja mun mielestä se ei mene niin, että odotetaan kiltisti, kun ihmiset sieltä ainakin pitäisi muistuttaa ja lähettää se jonkun lehden mukana uudestaan se kyselylomake, mutta ehkä toisinpäin. Tavallaan onhan se oikeastaan hyvä olisi yrittää varmistaa ihan ja olla yhteydessä sellaisiin jäseniin, joiden tiedetään olevan siellä jossain. Jäsenluettelosta löytyy puhelinnumeroita paljon, sähköpostia aika paljon. Eli vähän toisen suuntaisesti yrittäisi selvittää tätä kenttää. Ehkä tämä tuleva motiva näyttely, kun yrittää kivoja kokoelmia sinne houkutella ihmisiä tuomaan, niin voisi olla tässä Jari. Niin, tuli mieleen, kun näytit Lahden kerhon aiheluetteloa, niin meidänhän itse asiassa yhdistyksenä kannattaisi suunnata tämä jäsenhankinta nimenomaan näihin muiden kerhojen jäseniin, joilla on aihevelkainen harrastus. Sieltä olisi saatavissa, uskon ainakin niin, että lisää jäseniä. Se on 25 € lisämaksua heidän nykyiseen jäsenmaksuun. Siinä tulee lehti. Siinä tulee lehti mukana. Joo, tässä muuten tässä yhdistysjutussa siinä todettiin, että yleensä se lehti on yksistään se jokaisen jäsenmaksun, jonka takia jäsenmaksu kannattaa maksaa. Että meillä uusi jäsenmaksu on 28. Anteeksi. No. Aihekeräilijä on aika yksinäinen tällaisessa isossa porukassa, jossa kerätään perinteistä. Että siinä mielessä tuo Jarin ajatus on minusta ihan hyvä, mutta raha voi ratkaista. Sinähän olet esimerkki siitä, siellä jossain vähän kauempana olet ja aihekeräilijä varmaan muutakin keräilet, mutta että siellä paljon tukea saa siellä, että ne Hämeenlinna. No joo, mennään eteenpäin. Tässä 3 vuotta sitten, kun oltiin vielä siellä Breivin Postimuseon alakerrassa, niin silloinhan Kari Rahiala vieraili ja kertoi aiheista, joista ei vielä ole tehty aiheita luokan kokoelmaa. Siinähän tuli useita kymmeniä aiheita, jotka ei ollut edellisessä listassa, että niin se siitäkin vaan. Mutta nämä on semmoisia, että kivoja aiheita, että ihmettelen, että miksei kukaan ole tehnyt. Ehkä joku on tehnytkin, mutta niin, tällä sektorilla kannattaa olla aktiivinen ja katsella missä jamassa Suomen aihefilettiä ihan oikeasti, eikä vaan luottaa siihen, että jotkut harvat ilmoittaa toisinpäin. No joo, näyttelyt on yksi Puumakiviyhdistyksen toiminnassa. Mun laskujen mukaan 10 näyttelyä on tämän 60 vuoden aikana ollut, eli keskimäärin 6 vuoden välein, mutta ei ihan tasaisesti ole jakautunut. Noin sinisellä merkityt on tämmöisiä niin sanottuja propagandanäyttelyitä, eli niissä ei ole arvosteltu. Mutta noin kaikki punaisella 8 on semmoisia arvostelunäyttelyitä. Mä oon alleviivannut tuon motivan, koska se on yksi tällainen, mä tuosta alkupään näyttelystä mä en tiedä, kyllä mä joskus kauppakorkeakoulun vierailin, vaikka en ollut vielä aihefilatristin jäsen ja vähän sillä silmällä katselin aihekokeilmiakin, mitä siellä oli. Mutta niin, kuitenkin tämä 98, tämä motiva, oli aikamoinen suoritus tai onnenkantamoinen tai mitä sitä voisi sanoa, että päästiin sinne Stockmannin ihan pääkaupunkiseudun keskipisteeseen melkein Stockmannille ja siellä oli 30 kokoelmaa kilpailemassa silloin ja kuritsidentinä Heikki Hongistohan voitti mestariluokka, siellä oli 3 kilpailijaa mestariluokassa ja mestariluokan voittaja. No joo, ja tämä toinen kuva vielä, hetkinen, saisiko noita paria ensimmäistä valoa tästä pois, niin se vähän edesauttaisi huonompien kuvien, missä se nappulla on. Niin, tämä, kun ollaan siis todellakin
tavaratalon keskellä, niin tuossa oli niin kuin osastolta toiseen piti kävellä tämän filatelianäyttelyn läpi. Ei oikein tonne päin ei voinut kävellä, mutta tässä oli tämmöinen ihmisvirta. Ja tuolla oli Stockmannin ravintola kahvila tuolla ylhäällä, jotka kävi kahvilla sen viikon aikana. Ja niitäkin on tuhansittain niitä ihmisiä ja ehkä kymmeniä tuhansia ihmisiä, siitä ei millään tavalla laskea niitä. Niin oli edes ohi mennen tutustumassa filateliaan ja erityisesti aihefilateliaan. Itse mä tunnistan Poropudaksen tuolta kameransa kanssa. Joitakin kuvia saattaa hänen arkistossaan olla. Ja Seppo Arvelin vaimonsa kanssa tuossa. Timo. Anteeksi, Timo. Timo. Kyllä. Mutta en mä muuta tunnistanut varmasti. Ehkä joku, jos oikein suurennuslasio taiteen, voisiko vaikka itsekin löytää sieltä, kun olin ottamassa kuvaa sieltä parvekkeelta. Sitten tämä kutsunäyttely viimeksi oli, ja tämmöinen vähän mittavampi aihefilatelian katselmus oli syksyllä 2009 postimerkkimessujen yhteydessä. Parisenkymmentä kokoelmaa silloin siellä oli paikalla, ja se oli siis, niitä ei arvosteltu, vaan ne ihmiset ystävällisesti tulivat paikalle, kehysmaksuja ei keneltäkään peritty. Tässä meni jo oikein muista mihin taisi olla liitto, kun biffas ne silloin. Siellä oli jaoteltuna eri ryhmiin, jotkut näistä kokoelmista ei ole enää joukossamme, siis kokoelmat. Tekijät kyllä on niin kuin Heikin ja Jukka Mäkisen kokoelmat. Tämä 2 nuorta, jotka taisi olla melkein viimeisiä kertoja, kun he olivat esillä kokoelmillansa kanssa, niin Ulmalan veljekset, niin en muista sen jälkeen nähneen niitä täällä. Ehkä joku muu nuori jossain näyttelyssä on vilahtanut. No joo, mutta täällä on muutama vanhempi jäsenen, Antero Tarvainen, Kalvi Jylhäkangas. Ikää on niin paljon, että tietysti ihan tämä biologia jo puhuu puolestaan, että ehkä tämmöinen osallistumisaktiviteetti jatkossa varmenee. Nythän muuten ihan tiedoksi sinne Jukkasella laittoi jollain jakelulla, että Terpö Östermanin Esperanto-kokoelma on tässä tulevassa Hellmanin huutokaupassa myynnissä. Että se voi olla, että se siirtyy, jos siirtyy kotimaisiin käsiin, niin ja joku toinen rupeaa sitä sitten siltä pohjalta jatkamaan, voi tulla uudestaan henkiin. No joo, se siitä. Ja nyt tämän vuoden tempaus, tässä on jo jotain kuultukin siitä, ja ennen kuin näitä kuulin, mitä nyt tässä kerrottiin, niin olin jo aiemmin ymmärtänyt kirjamessuille tähdätään 4 päivän näyttely. Sehän on pidempi kuin se 2 päivän näyttely, mikä on postimerkkimessulla aiemmin ollut. Onko se kilpailu vai propagandanäyttely vai sekä että? Ehkä se sekä että vaihtoehto on tällä hetkellä ymmärtääkseni nyt päällimmäisenä, mutta sitäkin kannattaa vielä miettiä. Kaikki kehysmaksut, niin se on semmoinen ongelma, että kyllä mun mielestä ainakin myös ne kutsutut, jos budjetti on siitä kiinni, niin kutsututkin voisi maksaa kehysmaksun, että saavat kokoelmansa todella ison ihmismassan nähtäväksi. Keräilijät, mehän ollaan sellaisia, että vaikka me tuherretaan siellä kotona yksiksemme, enimmäkseen ollaan yksin niiden aiheiden kanssa, niin, mutta kyllähän meillä on monilla kuitenkin kiva, kun joku toinenkin näkisi, kun joku tuttava tulee katsoa näitä, kun tulisi kymmeniä tuhansia ihmisiä tuolla parveen, niin kyllä siitäkin ilosta ja voisi jo jotain maksaa, eli ne kehysmaksut. Mikä se sisältö on, niin jäänyt nähtäväksi. Ensipäivät vuodet on tämmöisenä propagandan mielessä ihan kiva, eihän siihen mitään sääntöjä ole. Yhdysvalloissa on Jukan mukaan hyvinkin suosittu tämä keräilyn alue, mutta jonkin näköinen, ainakin noin demonstraation mielessä, että monethan kerää ensipäivät vuoden. 10 000 itsellä ruutuskeräilijät, siellähän on ne pääasiallisena keräyskohteilla. Ja budjetti on sitten aika hankala luku sinänsä. Niin. Tämä voisi lisätä, että postikortit on ollut hyvin vahvasti myös mukana, joo, koska se on hyvin yleisöystävällinen ja kiinnostava kokoelmatyyppi. Mieluusti propagandan mielessä, ettei kaikki ne sellaiset, se on vähän liian kirjava juttu ja se, ettei se pääse dominoimaan liikaa. Se kuitenkin on, niin kuin sanottu, se on Latvian ulkopuolella, että noin propagandan mielessä, omasta mielestäni vaan. No tähän palataan nyt tässä ilmeisesti tämän kokouksen jälkeen muun muassa jo hallituskokoonnossa. Koulutus on yksi kulmakiviyhdistyksen toiminnassa ja siihen liittyy kirjallisuus. Pentti Anttilan teokset on tuttuja 70-luvulta tämä kirja ja sitten käsikirjat nimellä
85 suunnilleen ilmestynyt kirja. Siitähän on nyt 30 vuotta, että se on todellakin aika, että uusi kirja tulee ja siitä tulee kyllä aika mahtava. Se on harmi, että se on suomen kielellä vaan, koska eihän tämmöisiä teoksia, ne mitä on tuolla saatavissa englanninkielisesti lähinnä, ehkä joku hollanti jotain muillakin kielellä on, niin aika vaatimattoman oloisia ainakin mitä minä olen sattunut huomaamaan. Kiva, ja niin kun otin tehtäväksi, siinä oli monen vuoden jahkailu. Tässä oli semmoinen työryhmäkin, minä, Seeri Talaus ja Jari pohdittiin, mutta ei oikein tullut sellaista raivia siitä, että ei kukaan rohjannut viitsinyt lähteä vetämään sitä. Ja nyt se Jari otti ihan vapaaehtoisesti käsittääkseni, ei liikoja painostettu. Ja Jarihan on muutenkin tässä koulutussektorilla ehkä keskeisin henkilö. On jo monia tilaisuuksia ollut ja varmaan jatkossakin riittää muullakin kuin aihefilatelian saralla. Joo, sitten koulutusseminaareja tai tilaisuuksia on ollut tässä vuosikymmenten varrella paljon. Yksi, no ehkä nyt omasta mielestä mieluisimmista on ollut tämä laivaristeily 20 vuotta sitten. Ainakin porukkaa saatiin paikalle. Sehän oli mennen tulleen ja kaksipäiväinen seminaari, että menomatka illalla oli osa paluumatka illalla oli sitten toinen osa. Että jotain tämmöistäkin voi pitää mielessä. Vähän poikkeavaa. Tietysti oma kustanteiden niin, että jokainen maksaa matkansa ja savustensa. Sitten näissä tiloissa ja muissakin tiloissa on monennäköisiä tilaisuuksia, tämmöisiä koulutustilaisuuksia ollut. Tämä oli yksi ehkä monipuolisimmista tämä avointa luokkaa ja muutamia muita uusia luokkia koskeva koulutustilaisuus. Niin, ja sitten mä muistutan tuossa, että Filatelistiliiton listoilla on 5 henkilöä, jotka ilmoittaa, jotka ovat aihefilatelian luennoitsijoita. Ja aika hiljasta on ollut sillä sektorilla. Mä oon muutama kerran ollut jossain kerhoissa, mutta mulla on semmoinen tuntu, mä en ole sitä suoraan kysynyt, mistä te löysitte mun nimen, se on vaan muuten tullut mieleen, eikä ole ruvettu lukemaan liiton luennoitsijalistaa. Jarillakin on kokemusta, sulla on sellainen tuntuma, että on lukenut liiton listaa vai muuten vaan ottaneet yhteyttä? Kyllä sekä että. Aha, no mutta hyvä. Mutta liiton listalta aika usein kuitenkin. Joo, ainakin tämmöiset pienemmät kaupunkialueella kerrot, ne ei niin hyvin tunne ihmisiä. Aivan. Mutta tämä nyt kapasiteettia on, mutta ei nyt ihan vitsi tunkeakaan minnekään luennoille. No sitten tämä työväenopisto, mistä äsken puhuttiin, tässä on nyt pari kuvaa siitä, että Seppo Salonenhan piti siellä Helsingin kadun siellä pääkonttorilla ja iltatilaisuutena esityksen ja porukka oli paljon. Tuossa oikein paljon kuvassa nähdään, jo hyvin näkyy sinne, niin aika naisvoittoista niin kuin aihefilateliassa yleensäkin on verrattuna muihin filatelian haaroihin. Ja eipä nuoria näkynyt keski-iästä ylöspäin, oli porukka. Siinä oli vähän sellaista keskustelua tilaisuuden päätteeksi ja vähän kartoitusta, että se oli ihan mukava läpileikkaus, semmoinen pieni otos vaan niin pääkaupunkiseudun ihmisistä, jotka jostain syystä hakeutuvat tuonne. Tämä toinen tilaisuus, joka pidettiin Itäkeskuksen toimipisteessä ja iltapäiväaikaan, niin ei oikein vetänyt väkeä, oli vaan muutamalle harvalle filatelistille. Olin itse esitelmässä siellä ja sillä takapenkissä istui yksi vähän vanhempi nainen ja vähän poistui siitä kyllä vähän aivan runtaasti tai alkupuolella tätä tilaisuutta. Että ei kannata päivällä ja eikä kannata mennä minnekään periferiaan, vaan ihan sinne pääkaupunkipaikalle. Mahdollisuudet on parhaat siellä. Ja niin kuin tässä on kerrottu, se jatkuu syksyllä. Niin, kerhoillahan on myös pienimuotoisia koulutustilaisuuksia. Ja tässä on samalla luettelo niistä kerhotiloista, joiden kanssa mä olen itse tullut tutuksi. Niin se, mitä ennen tätä Simonkadulla olevaa pientä postin tilaa, niin niistä mulla ei ole mitään omakohtaisia kokemuksia. Tai sanotaan, että muita kerhokuvia nähnyt, niin yleensä aika tupakan savuisia ovat olleet nämä kerhoillat. Ja SF:ssä aloitin jo paljon aikaisemmin. Ja kyllä melkein voi sanoa, että joutui pakoon lähtemään sieltä sen savutuksen takia. No nyt siellä ei enää savuteta tai täällä, kun ei täällä ole enää niitä tupakkahuoneita, joka pitää mennä kadulle, että maailma muuttuu. No joo, Simonkadulle siellä Eerohan tietysti puhui
ja joitakin tuttuja ihmisiä, jotka tunnistavat itse asiassa 25 vuoden takaa suunnilleen on siinä mukana. Joo. Sitten sen jälkeen me oltiin aika pitkään Tunturikadulla. Kiitos Ulla ja hänen miehensä järjestelmiin, että saatiin semmoinen mukava paikka sieltä. Oli tommoinen kivan tuntuinen se pääsali ja oli erillinen huone hallituksen kokouksia ja muita kokouksia varten, joista ei tarvinnut lisämaksua maksaa. Ja oli keittiö ja siellä oli aika usein tämmöisiä tarjoulupuolikin, ihan kaikennäköisiä tilaisuuksia saatettiin järjestää. Se vähän sivussa oleva sijainti mahdollisesti häiritsi, kun sitten sieltä siirryttiin tänne ja täältä sitten välillä toiseen paikkaan nyt taas takaisin tänne. Onhan tämäkin vähän sivussa, mutta katsotaan miten tulevaisuutta näitä osin osaa niin kovin pitkälle ennustaa, mutta välillä joitakin muitakin paikkoja katseltu. Siis siellä Breinissä Postimuseon alapuolella oltiin 3 vuotta ja se oli ihan sopivan kokoinen tila ja taatusti keskeinen paikka, mutta ei se kuitenkaan se keskeisyys tuonut sinne yhtään enempää. Tämä on ehkä poikkeuksellisen runsas. Tämä on muuten siitä Kari Rahjalan luennosta, joka ehkä muutamia ylimääräisiä ihmisiä keräsi kuuntelemaan, että mitä kaikkea sitä voikaan kerätä. Tuttua porukkaa, melkein samat, mutta täälläkin nyt tuolla Pekka Klemini Turusta oli harvinainen vieras. Nyt hän on Turun näyttelyn sihteerinä, sikäli aktiivinen henkilö ja hänen kokoelmansa aiheena on syöpä. Entinen syöpälääkäri, mitäs muuta voi odottaakaan. Ja sitten on tosiaan tämä tila, jossa oikealla alareunassa, jossa ei nyt läheskään aina noin paljon. No, kun tarkemmin katselee, kiva nähdä. Aika täynnä tämä sali, ei kapasiteetti ja niin, jos 10 lisää tulisi, joutuisi jo vähän järjestelemään. Että ihan kiva taas. Tämä on se koulutustilaisuus, siellä oli vähän enemmän silloin väkeä. Sitten mä siirryn tämmöiseen aiheeseen kuin tämä Lape-majakka. Mä nyt tuohon kirjoitin, ja kysymyshän on Postimerkkiliike Peltosen, joka sijaitsee Hangossa, oleva kiertopalkinnosta, tämmöinen Hangon majakka-muotoinen kiertopalkinto, joka ilmeisesti aloitettiin joskus 80-luvulla, mä en löytänyt mitään faktoja. Tämän kuvan löysin jostain 80-luvulta oletettavasti. Sen saako ensimmäisenä vai saiko joku ennen sitä, niin siis Seppo Arvelin tällä kerralla. Seppo Arvelin oli ensimmäinen, joka sai sen. Joo. Mä kysyin Tom Peltoselta, että missä toi tilaisuus oli, niin hän ei muistanut sitä. Ja tämä kuva oli hänellekin ihan outo. Okay. Hän oli ihan tykästynyt siitä, että näki. Ehkä joku semmoinen kerrotila, en muista kun Heikki on vähän niin kuin ravintolaympäristö, siellä on tommoinen lyhty tuolla seinällä ja joku taulu, että olisi joku ravintola tai vastaavalla. Siitä mä voin kertoa sitten, kun palataan siihen. Aha, selvä, no niin. Hyvä. Sitten tämä on 90-luvun jälkipuoliskolla itsekin sen pohkasin samaiselta Peltoselta, joka oli muutaman vuoden vanhempi, eli Tom Peltonen. Ja sitten ilmiselvästikin siellä Tunturikadulla Jarikin sen ehti jo saada tämän pystin tai majakan. Ja Tunturikadulla noista ympäristöistä aina vähän pystyy niin panemaan aikajärjestyksen näitä asioita. Sielläkin on Tunturikadun taulu taustalla, kun Jarkko Leppänen sen sai. Sitten Ulla on ilmiselvästi tässä tilassa, taitaa tuolla takana olla toi ovi. Ja sitten viimeinen. Tämähän oliko se 20 kertaa ja sitä luokkaa, ainakin enemmän kuin 10 kertaa, niin viimeisen sai Rainer itse. Tämä on Tampereen näyttely 2009 yhteydessä, kun häntä nyt ei helposti Helsinkiin saa, en onko koskaan käynyt ainakaan Filatelian merkeissä täällä, mutta noissa muissa näyttelyissä häntä on joskus nähnyt. Rainer itse, ja sen jälkeen se siirtyi Postimuseoon. Sehän on aina nämä kiertopalkinnot, kun niihin tulee laatat sinne johonkin kylkeen tai kaiveretaan ja sitten se on jossain Postimuseon kellarissa ilmeisesti, koska niitä paljon esillä pidetään tämmöisiä. Se oli tämä. No sitten sitä seurasi tämä isä ja poikapatsas. Sehän oli Kari Rahjalan idea ja Kai Helman tuli jotenkin sponsoroimaan tätä ja tommoset mukavat pystit, symbolisoivat pystit löytyivät sieltä Kari Rahjalan takaa. Ja ensimmäinen palkinnon saaja istuu tässä edessä. Siinä vieressä on Juhani Pietilä, useimmat varmaan tuntee, joka sai sinä vuonna, tämä oli siellä kansallisessa näyttelyssä kaapelitehtaalla käsittelyssä, hän itse pääsi paikalle, niin Pietilä sai vuoden filatelisti-palkinnon, se on vähän toisenlainen pytty. Sitten seuraava oli Kari Pohjakallio, messukeskuksessa hän pokkasi tämän. Ja
hänellä oli vähän vaikeuksia tätä painavaa kahta maljakkoa tai tuommoista mitään metalliastia ennen kantaa, että parkkipaikalle hänet saatoi, mutta kyllä hän sitten autolla pystyy ajamaan tästä äskeisestä liikkumiskeskustelusta mieleen. Joo. Eero Helsten sitten seuraavana vuonna ehti kaikilta kiireiltään nippa-nappa kävästä ja pari hätäistä valokuvaa otettiin, kun hänellä olikin, Eerohan on, en tiedä mitä kaikkea sen nykyään tekeekään, ehkä filateliakin on mukana, mutta ei paljon, ainakaan mun silmin ei ole ollut senkaan. Ja sitten Olli Viljanen oli edelliskertainen voittaja. Tänä vuonna varmaan siellä kirjallisien yhteydessä mahdollisesti sitten seuraava palkittu saa pykälä ja siinä on ne kaiverukset tulee. Sitten muita palkintoja, näistähän löytyy valokuvia ainakin, niin sikäli se on vähän ehkä vinoutuu. No, vuoden naisfilatelisti on palkittu, ei nykyään ehkä se on lopetettu se, kun niitä ei enää tullut uusia olevan. Se Jöritä Laaksokin ehti saada 2 kertaa sen, kun jossain välissä, kun ei ollut pari ketään. No Ulla sen on pokannut joskus joitakin vuosia takaperin. Sitten niin ja Liisa myös, eikö vaan? Niin, ajattelin, että kyllä kaikki on kerran saanut ollut. Tässä on ne Kulmalan veljekset, jotka on sellaista nuorisofilatelian viimeiset mohikaanit, vai mikä se nuorisokirja onkaan. Mutta siinä ennen kaikkea on tämä Pysti. Sehän on Saku Anttila muista palkinto. Sakuhan oli yhdistyksen kerhomestarina, toimi luotuva tapaturmaisesta auto-onnettomuudesta tai sen tapasta. Ja niin sitten hänen muistokseen tällainen. Se 10 kertaa kiersi ja 10 kaiverusta siihen tuli. Ja nyt senkin pitäisi olla Postimuseossa. Ainakin näiden poikien isä lupasi sen toimittaa mahdollisesti jonkun välikäden kautta. Mä en ollut semmoisen välikäden. Toivottavasti on. Sitten on yhdistys jakaa mitaleita. Pro Filatelia-mitalia niin liiton siunauksella. Ainakin korkeimmista mitaleista liitto yleensä vähän katselee, riittääkö ansiot lähinnä tai hopea ja siitä ylöspäin. Liittokin haluaa sanoa sanansa, että vai voiko näillä ansioilla antaa. No, tässä käsittääkseni Jari Pokkaas hopea mitalia, joka ei ole toimikä tuolla. Mä omasta mitalistani otin vaan skannasin, että kun olin liiton hallituksessa, silloin mä sain sen enkä rasittanut aihetilatusyhdistyksestä. Se on aika kallista nämä maksut, kun nämä korkeampiin mitaleissa ehkä vähän rajoittaa niiden jakamista pienistä budjetteista. Ei helposti semmoisia summia ehkä löydy. Ja toinen on tuo Pro Motiva. Pääasiassa hopeisinasta on jaettu, mutta muistaakseni Seppo Arveli oli joku muukin, kun sai sen, anteeksi, bronsisena ja hopeisena sai Arveli. Sekin on katkennut, että siinä ei ole mitään sääntöä, sitä voidaan jatkuvasti jakaa. Pidetään nyt mielessä, kun on Motiva näyttely, niin se on sopiva paikka jakaa oikein runsaasti näitä Pro Motiva-mitaleita ahkerille työntekijöille ja muilla ansioilla. No sitten tässä on tämmöinen arvoituskuva. Mä oon joskus, tää on mun kameralla otettu, se on 87, mutta sitten kun ainakin Eerosta mä näette, niin silloin se oli kyllä paljon mustapartaisempi vielä silloin tohon aikaan. Niin kuin se Simonkadun kuva osoitti, niin eihän vielä tämmöinen ollut. Mutta se, että kuka saa jotain ja kuka antaa, missä tämä tapahtuu ja milloin. Olisiko Heikilä, joka on osallisena mitään muistikuvaa, saatko sä jotain siinä Eerolta tai liitolta tai yhdistykseltä? Tässä olet sinä. Ei ole, en minä muista mitään. Joo. No joo, että kyllä hyvä niin yleisohjelma valokuvia, omiakin mitä tahansa omaa ja muita kuvia, niin kyllä ne hyvä olisi merkittää ihan mieluummin ennen niin kuin myöhemmin, koska sitten myöhemmin se on aina tämmöistä hapuilua. Mutta jotain siinä lahjoitetaan ja tyytyväisiä ollaan puolin ja toisin. Ja sitten mä haluan tässä kohdassa, nyt tuossa on yksi tyhjä tila vielä sopivasti käyttämättä, niin ehkä Suomen aihefilatelian yksi keskeisimmistä arvokkaimmista saavutuksista on tämä Jarin Euroopan mestaruus. Ja siinä on mitali. Jari ei pääse postimerkkiin, niin kuin mä otin tuohon, niin viime torstainahan Suomi sai kultaa hiidossa. Ja nyt tänä päivänä Helsingin Sanomat on tuossa se merkki, mikä on näiden Niskasen ja Jauhojärven kunniaksi laitettu ensimmäisen luokan merkki ja pyytää tilauksia. En tiedä, joko ehkä se vielä on se painokone pyörimässä, mutta nopeasti se nykyään tapahtuu verrattuna entisiin aikoihin. Niin, että Euroopan mestaruudesta
kun aihetilassa ei saanut postimerkkiä sen mitään. No joo, mutta se oli hieno juttu. No sitten nämä yhdistyksen tasavuosijuhlat. 10-vuotisjuhlia vietettiin käsittääkseni, koska se oli juuri 10-vuotispäivänä tämän Naifilatilistien ensimmäisen näyttelyn merkeissä. Ja 20- ja 30-vuotisten päivien kohdalta ei ole mitään, ainakaan sen vuoden tai edes seuraavan vuoden kohdalla, kun vaan näyttely, että niitä muuten vain juhlittiin tai ei juhlittu. Siis niin kuin sanottu, ei ole paljon kuvaa. 40-vuotisjuttu oli tämä koulutusristeys, josta oli äskeinen kuvakin. Ja siellä Silja-laivalla syötiin juhlaillallista. Tulla ja Liisa sattumoisin päässeet silloisen puheenjohtajan Heikki Arpen pöytään. Ja sitten tässä oli muutamia muita pöytiä, että kyllä siellä pääsi olla 5-6 pöytää, eli koko porukka siellä sitten nautti. En tiedä muista, oliko omakustanteinen vai mikä, mutta nautimme yhdessä illallista. Mutta sitten sillä samalla matkalla vähän otattiin irrotellakin ja tässä on kuva. Mulla on sellainen muistikuva, että se on siinä hytissä, missä mä olin tämmöiset jatkot, mutta sitten mä ajattelin, että onko Siljalla niin harvoin on liikkunut noilla Ruotsin-laivoilla, onkohan niin, se ei ollut mikään luksushytti eikä Commodore-hytti, vaan tavallinen hytti, voisiko se olla noin iso hytti, mutta jossain siellä laivan uumenissa. Ja vaimoni on ottanut tämän valokuvan ja kun hän on samalla risteilyllä mukana. 50-vuotisnäyttely oli Messukeskuksessa ja vuotta aikaisemmin sitä vähän, kun oli vähän semmoinen sopiva sauna järjestää näyttely silloin postomerkkimessujen yhteydessä, niin se pidettiin silloin, mutta ensimmäistäkään kuvaa en löytänyt. Siellähän oli Tarja Halosen presidenttikokoelma, oli siellä kutsuttujen luokassa, mutta ihan normaali kilpailunäyttely, myös ehiöt oli mukana tässä. Ja niin, no, ei ole mitään, en muista mitään muutakaan tapahtuneen. Tai mä en ollut silloin yhdistyksen hallituksessa, että ehkä silloin Seijarin Talaakso, jolla oli jotain muutakin hauskaa pidettiin, mutta ei ole minun tiedossani. Sitten nyt 60-vuotiset tilaisuus lähestyy monenlaisten suunnitelmien merkeissä. Toi viimeinen entä muuta, näin mistä nyt on ollut puhetta, niin kyllä kai joku tilaisuus, semmoinen jossain, jollain tavalla kakkua tai mitä liian nauttien, niin olisi syytä järjestää. Mainitsikin nämä presidentin kokoelmat. Se on yksi tämmöinen, koska voisi sanoa tämmöinen leimansa lyönyt tämän yhdistyksen toimintaan, koska on monelle presidentille tehty jonkinnäköiset kokoelmat. Urho Kekkosen Etyk-aiheinen, siis Euroopan turvallisuusyhteistyö teema, niin kukakohan sitä oli tekemässä? Sitä tekivät Ahti Haapaniemi, Seppo Arveli ja Ripatti ja Lauri Ripatti. Siinä saattaa olla muitakin, mutta nämä kolme. Hyvä ideoiden toteutumista. Joo. Se oli silloin 70-luvulla jonkun, en muista, niin se oli joissakin näyttelyssä sen jälkeen esillä. No se oli ensimmäinen. Se oli näistä kolmesta se merkittävin. Sisällöltä varmaan vai? Joo, ja merkitykseltä, joka suhteessa sen minusta tuntuu, että se on noista ykkönen. Ne muut oli niin kuin jäljennöksiä. No, olisi kiva, kun ei vaan aikanaan ole hoksannut kopioita näistä ottaa, niin jälkeenpäin olisi kiva meidän muidenkin, jotka emme nähneet näitä muutamia kokoelmia. Olisi kiva nähdä, millaisia ne on ollut, koska ne on taatusti herättänyt jossain määrin huomiota. Niin Koiviston teki ilmeisesti Seppo Arveliin yksin, vai oliko siinäkin joku toinen apuri? Minä olin jonkun verran mukana siinä jossakin, mutta kyllä ei kannata mainita. Mä olin mukana tuossa Koiviston, mutta hyvin, kyllä se Seppo oli siinäkin. Joo, hän on semmoinen tässä mukana ollut. Ahtisaaren osalta niin Eero Heltenin ideakin taisi olla, että sen toteutti tämä Namibia-kokoelma, joka sitten kun siinä lähestyi Ahtisaaren 60-vuotispäivä, niin me saimme Aihefilatilista oikein audienssia ja ihan peräti puoli tuntia istuttiin tuolla keltaisessa salissa ja puhuttiin filateliaa. Se oli kyllä ihan muistoinen aika merkittävä tilaisuus, sanoisin. Ja sitten seuraava oli Halonen ja siinäkin Seppo Arveli, kuinka muuta käsittääkseni oli se moottori. Ja, no sitten viimeisenä on semmoinen, jota ei ole vielä tehty. Uusi presidentti. Mä sanoin äsken väärin. Minä olin nimenomaan tuossa Halosen
Tuossa Sepon apuna, en mä muista. En tainnut ollakaan Koiviston ollenkaan, vaan Alosen. Siellä mä olin mukana jo. Tämä kokoelma on muutamassa näyttelyssä ollut meidänkin näyttelyissä semmoisena vetonaurana, kun oli tämä vuoden 2009 propagandan näyttely, niin se oli ihan ihmisiä tuli sinne messuille ilmeisesti kymmenittäin, jotka vaan halusi nähdä sen presidenttikokoelman. Se oli heti kun ovesta tultiin sisään ensimmäisenä, ja siinä ainakin eniten oli liikettä ja selostaa sitä. No niin, että Niinistö oli hyviä ideoita. Liikkuva presidentti tai NATO tai jotain muuta teemaa. Se olisi vaan nyt semmoinen iskun paikka ja yksikin kehys riittää, että siellä sopiva näyttely sopivassa reunassa katseen ja vangitsijana. Se toisi kyllä valtaisan lisää arvon siihen tai ainakin lisäkatselijan määrän sinne nurkkaukseen, kun se täällä on. Nyt olisi sellainen tilanne hyvä. Nämä tietysti presidenttikokoelmat ovat jossakin, ja ainakin tämä Ahtisaarelle luovutettu Namibia-kokoelma on Suomen postumuseossa. Joo. Kun sen luovutustilaisuudessa oli Eeva Ahtisaari niin siltä puolen, että Markilla oli omat kiinteet. No, nyt se oli Kuopion näyttelyssä, eikö se ollut? Ja oliko? Oli. Ja olikohan tämä, että se oli jo silloin sieltä postimuseosta saatiin, vai oliko se, mä Reitto Pitkäsen kanssa siitä aikanaan juttelin. Ja, no joo, mutta noista muista ei sitten ole mitään parempaa tietoa Halosen kokoelma. Eikö se ole tuo Halosen kokoelma, eikö se ole tuo Ahvenanmaan posti, joka on se? Niin, se sponsoroi sen aikanaan. Niin, että onko se heillä sitten? Ehkä se sieltä löytyy, jos joskus haluaisi vaikka kaikki saada, on aika mahdotonta tuntua tehtävä kaikki 4 tai 5 presidenttikokoelmaa, niin kaikki saisi kasan. Tämä on hyvä viikki Ahvenanmaalta aloittaa. No, tämä vaan, että semmoinen dokumentointi aina pitäisi osata ajatella tarpeeksi pitkälle eteenpäin. Siinä kun näki aikanaan, ketkä oli katsomassa Kekkosen kokoelma kiva ja oli se toisessa näyttelyssä, oli kolmannessa näyttelyssä, mutta ei vaan kenellekään mieleen valokuvata tai skannata, niin kyllähän helposti kaikki voi skannata. No se siitä eteenpäin. Sitten tämmöinen arkinen työ, siitä ei yleensä ole paljon valokuvia. Ne on aina nämä näyttelyt ja palkintojutut ja tämmöiset juhlallisuudet. No tässä on yhdistyksen hallituksen kuva 90-luvun loppupuolelta. Eero Helteen ei silloin ollut hallituksessa, hän oli lehden päätoimittaja ja oli kokouksessa mukana. Tuolla takana oleva henkilö kaikkien varmaan tunnista Hannu Eerola. Kemiakokoelma oli aika pitkällä, mutta ei koskaan näyttelyyn saakka kuitenkaan edennyt. Muu porukka onkin kai enemmän tai vähemmän tuttua. Jari taisi olla silloin sihteerinä. Ulla on ollut melkein aina sihteerinä, mutta... Ei Ulla ollut sihteerinä. Tämä Seppä elää. No hyvä kysymys. Ei ole itselläni mitään havaintoa. Me kumpikin asuttiin Laajasalossa aika useinkin vierailtiin toistemme kotona, mutta ei ole näin. Mulla ei ole, jos mä saisin jonkun vinkin, mistä hänet tavoittaisi, niin mielellä ottaisin yhteyttä. Traaginen kohtalo. Joo, oletettiin sormensa ja niitä amputoitiin ja se ei sepän ammatissa ollut kiva juttu eikä filatelistena. Jotain sekä on sellaisen tapahtunut. Ehkä tämä liittyy siihen, kun Seppä-kokoelma oli siinä meidän kokoelmaluettelossa, niin jos jossain vaiheessa otetaan yhteyttä näihin toisinpäin, niin silloin tätä voi tehostaa tätä suurin. Mun velitäkseni hän oli dementia tai aika pitkä lisäksi vielä. No joo. No. Semmoista Sela-Vii sanoo ranskalaiset, että semmoista siellä on. Tämä kuva on sitten taas aika tuore kuva. Silloin kun oltiin siellä Breivin tiloissa ja Postimuseon alakerrat tai Postimuseon kirjastossa oli pöytiä ja niitä sitten kasattiin ja vähän metelöitiin kirjastossa. No nykyään kirjastot on tullut metelöintipaikoiksi, että oltiin edelläkävijä siinä, kun siellä pakosta kun 4, 5, 6 ihmistä puhuu, niin metelihän siitä tulee. No joo, ja sitten ehkä tähän nyt sopii työtähän tämäkin on, niin kuin Seppo tietää. Tämmöinenkin kuva löytyy ihan, koska sanoin työmerkeissä siinä ollaan. Näitä työkuvia on todellakin harvassa, ne on sitten kaikennäköistä muuta pippalua. Sitten nämä näyttelyihin ja kokoelmiin, se on yksi kulmakivi tässä Esilatiistin toiminnassa. Aika moni kuitenkin on mukana siinäkin. Näitä näyttelyiden yhteydessä on, jos ei mitään muuta, ne on sellaisia keräilytapahtumia. Siis mennään
filatelistit keräytyy sinne ja pääsee juttelemaan, kommunikoimaan, katselemaan kokoelmia. Tuomarien arvostelujakin siellä aina seurataan. Tässä Tom Peltonen, samainen Lape alkuunpanija, niin Heikki Salokkanen on siinä kuuntelemassa jotain hänen kokoelmaansa. Nämä herätti jo aika kovinkaan usein meillä Jarkko Leppänen siltä varalta, että joku ei tunne se sähkömies, tämä urheilumies Olli Viljanen. Salokainen on siinä. Takaluullahan siellä on ja muitakin siellä takana, kun oikein tarkkaan katselee. Ja sitten kun on näyttelyitä ulkomailla, sinnekin yleensä mennään joskus aika isollakin joukolla, niin kuin tässä on Nordia 2005 muistaakseni Göteborgissa. Silloin meitä oli tästä niin kuin kuvattikin osittain näkee, oli paikalla. Sinne on jo aiheluokan keskelle eksynyt silloinen liiton puheenjohtaja Jussi Tuori. Ja siinä sitten rupatellaan. Ja tämmöisiä näyttelykuvia, niitä olisi kyllä aika paljon, mutta sen enempää tähän esitykseen niitä valinnut. Ja sitten vähän katsotaan noita kokoelmia ja aloitetaan semmoisesta yhdestä tuntemattomasta kokoelmasta. Nimittäin tämmöinen uskonpuhdistus, se ei ollut siinä meidän luettelossa mitään. Siellä oli kyllä uskonto, mutta uskonpuhdistus. Ja tämmöinen Jyrki Rotsi, taatusti tuntematon henkilö. Tämä kun mä valmistauduin niihin työväenopiston esitelmiin, yritin hakea kaiken näköistä materiaalia netistä, niin osuin tämmöiselle sivulle ja tämmöinen Jyrki Rotsi henkilö on omat kotisivut josta pitää näyttää. Ja siellä on ainakin sukututkimusta herra harrastaa ja jotain muutakin, mutta filateliaa. Siitä kun klikkaa, niin pääsee aika monipuolisille filateliasivuille ja siellä on myös aihefilateliasektori. Ja siellä hänen koostuu pääasiassa tämmöisestä uskonpuhdistuskokoelmasta. Martti Lutherista yksi sivu, sitten on jotain muunlaisia uskonpuhdistusaktiviteetteja ja tuossa on kolmas esimerkki muista maistakin. Ja näitä oli pitkälti 20 sivua. Tämmöinen minikokoelma, voisiko sanoa semmoinen kotikokoelma tyypillisesti. Paljon tekstiä, lähinnä se on tekstiä ja sitä on vaan kuvitettu noilla merkeillä. Mutta tämä on yksi semmoinen kokoelmien tyyppi, jos saattaa paikalla on joillekin olla jotain tämän tapasta, semmoista kotiaskartelua siellä. Ja tämähän on sitä semmoista, että saa ihan vapaasti kerätä, mikä tuntuu kivalta. Ja tämä on vähän semmoinen kirjamainen juttu, niin kirjaus vähän liian paljon kuvia ja kokoelmasta liian paljon tekstiä. Ja sitten parisenkymmentä vuotta sitten me Helmanin huutokaupasta ostin Pentti Hämäläisen, joka on myös Aihefilateliayhdistyksen entisiä nokkamiehiä 50-luvun nurkilta. Niin hänen avaruuskokoelmansa, josta mä sitten ihan muutaman kohteen omaan sääkokoelmaankin löysin, koska siellä on satelliitit ja tämmöiset oli hänen kokoelmassaan. No siinä samassa huudossa oli myös toinen kokoelma, tämmöinen Finland, maamme kokoelma. Ja tuossa kun katselee sen sisällysluettelua, siis nyt puhutaan sellaista 5-60-luvun kokoelmista, niin tämän tapaisia ne ainakin muutamat mittaan tietoa oli. Ihan sisällysluettelo täysin niin kuin kelpaisi tänä päivänä mihin tahansa näyttelyyn. Mutta sitten tämä materiaalipuoli oli vähän semmoista harvaa ja kevyttä. Ja ainoa teksti on, että Suomi on tasavalta. Ja sitten sen jälkeen täällä jollain tavalla toi liittyy siihen ja täällä on itsenäisyydestä jotain. Ja niin se oli yksi sivu. Ja sitten kolmas esimerkkisivu. Tässä on vähän pidempi teksti, että valtiovalta kuuluu kansalle ja siellä on sitten eduskunnan leimoja ja kuvia ja postimerkki. Ja tämä on sitten sitä kansaa. Tässä on monennäköisiä ammattimiehiä ja naisia, jotka valitsee eduskunnan. Niin tämän tapan ehkä tässä oli tämä tarina. Mutta tämä on ihan tätä päivää myös. Tämän tapaisia kokoelmia on joskus täälläkin esitelty, että on yleensä joitakin kohteita. Se majakkakokoelma täällä muutama vuosi sitten esitettiin, tai silloin kotisella Breidissä ihan upea luomus, niin ainakin 100 ellei paljon enemmänkin sivua oli, jossa oli Suomen majakat ja niistä tietoja. Että se oli ihan kiva kotikokoelma, ja miksei voi näyttää nyt kaikilla näköisillä foorumilla, paitsi semmoisissa ryppyotsaisissa filatelianäyttelyissä, jossa sitten säännöt tulee vähän siinä kahlittimaan, että se ei voi sellainen luettelonomainen tänä päivänä olla. Aiemmin oli ihan oma aihefilatelian luokka kulkee näitä aihefilatelian historioita, mutta tämmöinen luettelo ottaa dokumentoiva, miten se toimikaan. Niin
semmoinen luokka ja sitten oli tämmöinen kertova luokka, mutta se semmoinen luettelomainen haara on aihefilaatteesta poistettu. Mutta tämä on tämmöistä historian lehtien, kokoelmalehtien havinaa tässä nyt. Sitten tuolla Filatelian sivuiltahan löytyy joitakin, ei siellä kovin paljon puolisentuisina aihekokoelmaa. Ja tässä tämmöisenä pienenä läpihuutojuttuna niin Ullan kiva yhden kokoelman kokoelma, niin mitä se suomeksi olikaan? Käynti mummolassa, mutta se on ollut kansainvälisessä näyttelyssä yhden kehyksen luokassa ja käännetty englanniksi. Ja siinä on ihan kiva tommonen tarina, johdonmukainen tarina, mitä tässä kerrotaan. Sitten sen jälkeen ruvetaan sen yhden kehyksen puitteissa kertomaan. Tuli kutsu ja piti vähän rahaakin säästää. Siellä on pankkikirjoja, vaan viisumijakkia ja muuta. Ja sitten lennettiin sinne ja tehtiin kaiken näköistä ja siellä perillä. Sitten jossain myöhemmässä vaiheessa vaan kokoelmaa, mitä kaikkia siellä nähtiin. Että oikein semmoinen tavallaan varmaan tekijälle mieluisa ja aika helppo, toisaalta helppo, mutta kaiken sen materiaalin saaminen, niin kyllä siinäkin omat hyönsä, että tämmöisen tarinan saa etenemään. Mutta ihan tyypillinen aihekokoelma, siis yhdessä kehyksessä. Sitten Ullan pääkokoelma, joka viime vuonna oli 2 kansainvälisessä näyttelyssä ja kolisteli jo kultaportteja siellä, ainakin pistemääriltä, mutta ihan kultatasoa oleva, siis kansainvälistä kultatasoa on Joulalla tässä näin. Lisät sentri, niin se on pysyvästi siellä. On mukava sisällysluettelo, lähdetään alkupuolella, tässä on Kalevalasta kai suunnilleen lähdetään liikkeelle. Ja edetään sitten kaikkien vaiheiden jälkeen, jota ei tässä voi ruveta käsittelemään tarkemmin. Muutama esimerkki sivu vaan, että mukavaa materiaalia, mutta aina varmaan sitten, jos haluaa pidemmälle mennä, niin aina on se yleiskommentti, että vielä vähän materiaalia niiltä näiltä osin pitäisi parannella ja monivuodista tai mitä vielä. Mutta korkealla ollaan jo tämän tapaisella, itse taas mieluisella ammattiliittoilla aiheella. No sitten Jarkko Leppänen on sähköinsinööri Tampereelta ja hän on aika pienestä pitäen, eli 20 vuotta ollut markkinoilla jo kokoelmalla ja kehittynyt koko ajan. Hänkin kolkuttelee ihan kansainvälistä kultaa pisteellä. Nyt hän on pitänyt välitaukoa ja hän on oikeus laajentaa se 8 kehyksiä. Kun se tapahtuu, niin varmaan tulemme näkemään seuraavan suomalaisen huippukelman. Itse asiassa Ullan kanssa kilpailevat samalla tasolla nyt tässä lähivuosina. Ja tämmöinen ihan tavallinen tutkija, henkilön tekemä, lähdetään kronologisesti alusta, miten sähköasiat lähti kehittymään ja monennäköistä asiaa. Otsikkohan siellä on tärkeää, miten se sähkö hyödyttää ihmiskuntaa, oli se pääotsikko ja sen puitteissa sitten on kokoelma. Eli semmoinen mukava ja oikein tyypillinen aihekokoelma. No sitten tässä on tämä Euroopan mestari ja mestaruuskokoelma sieltä Essenistä. Tässä muutama huomio, niin kun oltiin Saksassa ja joissakin muissa Keski-Euroopan maissa, Sveitsi, ainakin Hollanti ja joku muukin Itävalta, niin ei Itävalta kuitenkaan. Niin on tämmöiset pienemmät kehykset, että on 3 niin, kehysriviä vaan. Sitten Jarilla on tämä vähän oma lehtikokonsa, joka on leveämpi kuin tavallinen A4, pystyy kuitenkin A4, joka esimerkiksi tämmöisiä isoja kohteita tuo mukavasti näkyville tai voi esittää niitä helpommin. Ja muutenkin, että tämä koko layoutti on nyt monilta osin, ainakin Jari on siihen tykästynyt ja musta tuntuu, että meillä muilla on vähän hakuisessa vielä se, että se on vaan sellainen käytännön kysymyskin, että miten helposti sä teet näitä kokoelmia sillä perinteisellä A4-formaatilla. Valtaosa Suomessa tekee näin. Ruotsissa taas aika monet on siirtynyt A3, siis semmoinen makaava A4. No joo, siinä on parasta mitä Suomi voi esittää maailmalle. Ja Jari on aika säästeliästi tätä esittänyt, ei olekaan kertaakaan sen Euroopan mestaruuden jälkeen ollut esillä, mutta ehkä taas joskus sitten. No, siinä on. Niin, sitten mä menen itseäni parin kalvon verran tässä. Silloin aikanaan, kun mä aloin aihefilateliaa harrastaa, kyllä se säästä lähti liikkeelle. Mulla oli niin paljon virkapostia, sellaista materiaalia oli vaan kertynyt ihan läjäpäittäin. Ja se oli se pääaihe, mutta siinä sivussa kehittelin tuollaista koripalloaihetta ja ihan keräilin merkkejä, oli kymmenittäin merkkejä,
sen kokoelman tarina olisi ollut yksinkertaisesti se, että se alkaa se tarina siitä, kun tuomari heittää pallon ilmaan ja puhaltaa pilliä, molemmista löytyy postimerkki. Ja sitten sen jälkeen on erilaisia vaiheita, rikkomuksia ja aikallisia, mitä liian, se tarina, ja sitten se päättyy niin tuomarin vihellykseen johonkin voittotauluun siellä. Että se on ihan selkeä tarina, jonka olisi voinut aika mukavasti kertoa. No se sitten vähän lopahti ja oikeastaan juuri mitään muuta materiaalia kuin postimerkkejä ei vielä pannakaan syrjään. Kun mä tätä esitystä valmistelin, mä menin katsomaan jollain hakusanalla nettiä ja käsipallofilatelian käsikirja, koripallofilatelian käsikirja. Että kaiken näköisestä sitä tehdäänkin. Varmaan amerikkalaista tuotantoa, siellähän tämän tapaisia teoksia on aika paljon. Mutta ihan mukava kuriositeetti, että missä tahansa voisi materiaalia, tietoa voisi löytyä. Ei ole mitään rajaa kattoa eikä seiniä näillä filatelian harrastuksilla. Mutta tähän säähän mä sitten kallistuin ja tämän näköinen, tämä on nyt jo monta vuotta ollut tämä kokoelman jäsentely. Niin on semmoinen niin sanottu kertova jäsentely, jossa tavallaan se tarina hyvin tuossa kompaktissa formaatissa etenee, että oikeastaan sisäänluottelu lukemalla saa vähän vaikka jonkinnäköisen kuvan, että mitä tässä nyt onkaan, ja sitten voi vaan siellä liikuskella nopeammin niiden kehysten äärellä. Kutakin lukua kuvaa tämmöinen mahdollisimman hyvin sitä lukua kuvaava postimerkki, vaan vielä helpottaa sitä, että jos on kiinnostunut jostain yläilman asioista, niin katselee tota kohtaa. Ja sitten on tavallinen nykyään kirjamainen tämä sisällysluettelo. Tämä on vähän semmoisia taisteluita käydään tässä, että kumpi on parempi vai eikö kumpikaan ja että miten tätä jäsentelee. Ja sitten on vielä vähän niin vanhoja muistoja ja lähinnä tuomaryhmiksi myös katsellut, että kuinka monta sivua kussakin luvussa ja alaluvussa. Et vähän hahmottaa, että onko se tasapainossa. Se voi olla seuraavaksi toinen tämä pois tuolta. No joo, mutta koska tämä jäsentely on saanut 3 viimeisessä kansallisessa näyttelyssä maksimipisteet 15, niin on vähän vaikea muuttaa sitä. Teki mitä tahansa, ei sielläkaan paremmaksi tule, mutta vaarahan on tietysti, että kokoelmat kuluu. Alan huomata vähän sen, vaikka kuinka kehittelee sitä kokoelmaa, niin pisteet ei oikein tullut nousemaan, mieluummin ovat trendi vähän laskemaan, että kokoelmat kuluu. Se on valitettavaa, kun pitempän aikaa on markkinoilla. No joo. Mun ensimmäinen otsikko oli aikanaan Sään jumalista satelliitteihin, mutta sitten jossain vaiheessa totesin, että se ei kuvaa sitä koko kokoelmaa. Siinä on joitakin osia, alkuun ja jotenkin keskikohdalla puhuttiin satelliitteista, niin että joku uusi otsikko keksiä ja sitten siitä tuli tämmöinen havainnoista ennusteisiin. Tässä on pari sivua, noin 10 vuoden takaa on nämä sivut, pari ensimmäistä sivua ja sitä kokoelma pakosta joutuu elämään aina sen takia, että sitten löytyy mukavampaa materiaalia, tai sitten, että olemassa oleva materiaali ei sovi. Niin nämä amerikkalaiset yksityisehijät, niin, tai siis ehijät, nehän on yksityisiä, vaikka se olisi kuinka kivoja painaa, niin tuossa on säätä ennustava kasvi, niin oikein nappikohde, mutta tuomari sanoi, että ei oikein tuommoista voisi näyttää, ettei miinusta melkein, niin on vähän huono frankoleimakin tuolla, niin jossain vaiheessa sitten tämän sivun alaosa muuttui sinne, että taatusti kelvollinen 100 vuotta vanha saapumisleima, jossa loppupäivän sääennuste annettiin, niin siinä ei ole mitään vastaansanomista, että se korvasi ton. Mutta sitten tuolla seuraavalla sivulla, kun noita leimoja oli jo käytetty, niin ne piti sitten poistaa. Ja sitten siellä oli ennen kaikkea tuollainen maksikortti, kun siinä vaiheessa oli turhaa maksikorttia kokoelmassa. Niin ja sitten kun oli tästä merkistä, onnistui saamaan semmoisen taiteilija-originaalin, niin silloin toi sivu yksinkertaisesti muuttui tällaiseksi. Siinä on se merkki, se pieni ison tilan toi taiteilijapiirustus, eräänlainen mini-tutkielma. Ja näin sivultahan nämä kokoelmat aina elää, että sitä jos ei ole itse kenties on tyytymätön, niin joku toinen sanoo tai tuomari sanoo, että ota tämä pois seuraavaan näyttelyyn. Mä aika monta kertaa sen kuulin, kyllä mä yleensä on totellut. Toi amerikkalainen ehjö tuolla, niin se oli muutaman kerran sen jälkeen, kun siitä oli sanottu, että ota toi pois. Mutta tuomarienkin nämä näkemykset vaihtelee. Toinen voi sanoa ihan samasta kohdasta, että tämä on ihanaa. Ja toinen sanoo, tuommoista viitsitkin täällä näyttää, että
se on inhimillistä toimintaa, ihan niin kuin tiedetään näistä olympialaisten jälkeen näistä arvostelulajeista, millaista heittoa sielläkin tulee tuomarien arvioista. Tämä on näyttelyn kokoelma profiili sieltä lähemmäksi 10 vuoden takaa. Silloin postimerkit oli dominoivassa asemassa noin 250, ne on koko ajan pikkasen vähentynyt, kyllä niitä noin 200 tälläkin hetkellä vielä on. Ehiöt on pysynyt 30 ja viikot suunnilleen. Postihistorian kohteet on kyllä jo selvästi yli 100. Ne on semmoisia vaan niin, kuten sanoisin, mieluisia ja kivoja. Ja, no, jokainen tekee, mikä tuntuu hyvältä, ja kyllä se tuomarien mielestäkin on ihan hyvä sitten, toivottavasti katselijoidenkin mielestä. Leimojen määrä on vähän ehkä pudonnut tässä viime vuosina. Tällaiset erilaiset virheet ja variaatiot merkeissä ja ehdoissa, missä vielä vaan jotain poikkeavaa löytää. Ehkä siinä on joku lisääkin tullut. Näitä taiteilijatöitä ja ehdotteita on 50 ja sitten kaiken näköistä muuta, sähkeitä, limukkeita ja meilejä. Että tällä sitä nyt mennään, porskutetaan niin, että se enää porskutellaan. Se oli viime vuoden elokuussa siellä Bangkokin näyttelyssä, jossa olin itse komissaarina, ja komissaarihan on semmoinen etuoikeus, että ne yleensä heidän oma kokoelmansa hyväksytään mukaan, vaikkei se missään lue niin, että komissaarin kokoelma, näin se vaan tuntuu olevan. No joo, siinä... Miten se sana komissaari muuten tulee, kun Neuvostoliitossa? Otaks Jukka auttaa mua tässä? Se on englanninkielisessä säännössä commissioner. Commissioner, Sitten pitää sanoa. suora käännös siitä vaan. Joo, se on totta. Ranskasta. Siinä voisi olla joku suomalainenkin sanonta, mutta kun ei tullut mieleen. Asiamies on suomalainen. Jotain sinne päin varmaan. Tässäkin näissä sivuissa on ehkä noin 30 merkkiä kussakin noin keskimäärin, mutta se ei oikein kovin merkkiseltä näytä tämä kokoelma, koska nämä isot muut kohteet, postihistorian kohteet ja muut, niin ne on niin dominoivia, että niitä on monen luettelo, että on enimmäkseen merkkejä, se ei näytä siltä, mutta se on selvää, että kyllähän niitä pitää olla, ja sellaiset kokoelmat, joissa ei ole juuri ollenkaan merkkejä, niin siinä äkkiä ne siirretään toiseen luokkaan, esimerkiksi postihistorian luokkaan, niin on sellaista tapahtunut, että tämä sopii paremmin sinne, ottaa ne muutama merkki pois ja laita se sinne. Se Riitta Laaksonen teki näin, ja hänen aihekokoelmansa parani, sama materiaali vähän täydennys, mutta toki niin ihan postihistoriassa pärjäs paremmin sitten loppujen. No joo, muutama loppukalvo vielä, niin missä me ollaan tuolla meni taas aikaa, otetaan nopeammin. Tämä kansainvälinen aihefilatelia, niin ne paikat, missä näitä järjestetään, ne on aika tämmöisiä hyvin organisoituja, hienoja, mukavia tapahtumia. Tämä on Bukarestista noin 5 vuoden takaa, ja siellä oli muun muassa erittäin hyvä valaistus. Yleensä nämä kehykset on vähän enemmän tai vähemmän jossain kohdassa pimeämpää, jossain vähän valoisampaa, mutta yleensä ei riittävästi valoa. Siellä oli jokaisen kehyksen kohdalla lamppu, joka sitä kehystä valaisi. Ja sitten tämä tuomaritoiminta ja tuomaripeli, se kuuluu asiaan tietysti myös kansallisissa näyttelyissä. Tässä näkyy tämä nykyisen aihefilatelian, sitä on niin vielä, että tätä piirtovetin aikaa elää, että tökkii niin nykyinen aihekomission puheenjohtaja Jonas Hellström, hänen niskansa on tuossa kohta tulee naamakin, ja tämä hänen edeltäjänsä saksalainen Damian Lege, ne on ollut tässä nyt viimeisen 10 vuotta semmoisia nokkahahmoja. Siinä on Jörgen Jörgensen kalastusaiheisella kokoelmalla, nappasi aikanaan 3 kultamitalia ja sen jälkeen siirtyy reserviin ja joitakin muita tuolla, mutta se on sitten siellä vääntyä siellä kehysten äärellä tuomarien kesken. Niin, ja nämä tulevat näyttelyt vaan muistin virkistämiseksi. Ohjelmainen näyttely on Norjassa marraskuussa se oli, ja sitten on Pariisissa ja Etelä-Koreassa on nämä laajemmat kansainväliset näyttelyt. Suomessa on kummassakin joukkokokoelmia. Sitten seuraavana vuonna jo tässä ennakkotietona, vaikka ilmoittautumisaika saattaa olla jo päättynyt, niin on tämmöinen Lontoossa järjestettävä näyttely, joka tehdään yhteistyössä Saksassa olevan aihefilatelian Euroopan tutkimuskilpailujen kanssa, että sitten jossain vaiheessa sieltä Saksassa toimitetaan ne parhaat kokoelmat sinne Lontooseen nähtäväksi. Ja se varsinainen arvostelu ja toiminta tapahtuu Saksan Essenissä. Niin, tässä on se Jonas Hellström. Mä muistan hänet
jostain 20 vuoden takaa, kun hän oli muistaakseni Tavatteksin näyttelyssä tällä omalla kokoelmalla ja aika surkean näköinen, oli aika nuorikin silloin, siis meinaan aika semmoinen alkeellisen näköinen verrattuna siihen, mitä se sitten on vuosi 15-20 vuoden aikana kehittynyt. Sehän on tämän näköinen kokoelma, siis vaaka A3 ja oikein näppärä ja hyvin tämmöinen esille tuleva sisällysluettelo ja vähän jotain alkujuttuja. Hän oli aiemmin semmoisia omakehuja siellä turhan paljon, että minä olen paras filaturisti tällä sektorilla ja jotain vastaavaa, niin vähän mutta hän on niitä nyt poistellut. Mutta edelleenkin hänellä on yksi semmoinen juttu, josta me muut filatelisit vähän ihmetellään, että tällä tasolla voi tehdä niin, että hänellä on oma tämmöinen harvinaisuus asteikkonsa. Hän on jakanut kaikki kohteet joko huippuharvinaisiksi ja tavalliseksi harvinaisuudeksi tai kolmannen luokan harvinaisuudeksi. Ja sitten on toki semmoisia, jotka ei ole harvinaisia, mutta hänellä ei ole muuta perustetta siihen, kun se on hänen näppituntumansa, hänen runsaat tietämyksensä nimenomaan tämän laiva-aiheen tiimoilta. Mutta näin on ja hän on tällä systeemillä pärjännyt hyvin. Ja sitten hänen edeltäjänsä tosiaan tämä Damian Leeke täällä Suomessakin oli yhdessä Nordiassa vieraili. Häntä kutsutaan lintufilatelisti ja johtava sellainen. Hän on tuolla Etelä-Tyynenmeren linnuilla saavutti kaiken, eli 3 suurta ja sitten on yritti kyllä mestariluokassa, mutta ei aihekokoelmat ei yleensä pärjää kansallisessa mestariluokissa. Sitten nyt hänellä on uusi lintuaiheinen kokoelma, joka oli Brasiliassa viimeksi ja taisi saada 97 pistettä, eli korkein pistemäärä mitä koskaan on. Hän on itse saanut saman pisteen, että hän on todellakin johtava tällä sektorilla. Ja hän paneutuu siihen aiheeseen, vaikka on ihan tärkeä päätyö Zürichin yliopistossa jotain psykologiaa opettaa tai vastaavaa sinne päin. No joo, esimerkki siitä hänen aiemmasta kokoelmasta, että se on tämän näköisiä ne sivut. Ne on hyvin, kun oikein rupeat hakemaan jotain, niin sieltä nyt mitään virhettelyä. Se on oma tyylinsä tehdä. Hän ei kyllä käytä sivunumeroita ja tämä jaottelu on meidän muiden mielestä vähän semmoinen vaikea ehkä löytää, mutta hän kertoo sen tarinansa etevästi ja hyvällä materiaalilla. Sitten hän myös melkein kaikkien vähänkään harvinaisempien kohteiden, ja niitä on paljon siellä, melkein kaikkien kohteiden kohdalla on aina joku tämmöinen merkintä, että se on joku ainoa tai 2 tunnetaan tai 5 tunnetaan tai suurin ryhmä tai muuta, että se, että onko sekään sitten aina tämä sana tunnetaan tai rekisteröity, sekin on tavallaan semmoinen subjektiivinen asia, että hän itse tietää niin ja ilmeisesti aika pitkälti tietääkin paljon kyllä vastaan sanomista, mutta joskus tietysti löytyy vielä, että se ei olekaan 1 4 tunnetusta, vaan sitten 1 5 tai 6. Joo, mutta nämä 2 herraa on luonut semmoisen eräänlaisen katon tähän aihefilatteliaan kansainvälisellä tasolla, että se on se parasta, mitä aihefilattelia voi tarjota. Jos joku vielä parempaa tarjoaa, niin siinä kyllä lompakkokin tulee aika lailla keskeisesti mukaan siihen harrastukseen, niin siitä vaan soronoon. No sitten viimeisenä, kun tässä on kuvana tämmöinen, tai viimeistä edellisenä, yksi israelilaiskollega oli tehnyt koko yhteenvedon näistä kansallisista näyttelyistä, ja tässä nyt on pari kohtaa, että kuinka paljon näitä kokoelmia on ollut. Siellä Brasilian näyttelyssä, jossa Jukka oli asiamiehenä, oli enemmän kuin missään muussa näyttelyssä pitkään aikaa. Siellä Lissabonissa oli melkein yhtä paljon. Mutta niitä on tuommoinen määrä ja yleensä se raja, tai siis olisi enemmänkin, voitaisiin ottaa, on tarjolla kokoelmia, mutta tilat ei salli. Et jossain tapauksissa sitten voi olla helpompi päästä ihan tilojen takia. Niin kuin tuonne Bangkokin näyttelyyn, sinne melkeinpä kaikki kokoelmat, jotka on ilmoitettu, niin hyväksyttiin ja käsittääkseni kaikki aihekokoelmatkin, että sinne pääsi helpolla muutkin kuin komissaari sisään. Sitten toinen pointti, joka tässä on tuolla noin punaisella merkitty, niin koska se kansainvälisen näyttelyn raja on kansallisessa näyttelyssä saavutettu 75 pistettä, eli meidän kansallinen Vermeil, niin näiden kokoelmien, näissä maailmannäyttelyissä mukana olevien kokoelmien, jos ne saavat alle 75 pistettä sitten siellä arvosanaksi, niin oikeastaan niiden paikkahan ei olisi kansainvälisessä näyttelyssä, mutta niitä vaan on paljon ja
monet mukaan saa toki kukkia sillä periaatteella. Paitsi tässä Euroopan mestaruuskilpailussa, täällä on tämä eräänlainen sisäinen koko ajan tuntemus ja on parempi, että kukaan ei yritäkään mennä Euroopan mestaruuskilpailuihin sellaisella liian vaatimattomalla kokoelmalla. Tuossa oli tuommoista. No sitten on viimeinen kuva. Sieltä Wikipediasta löytyi tämmöisen hakusanan filatelia-alta. Se oli jonkun ranskalaisen filatelistin kuvaama maalaus vuodelta 1929. Ja tässä on omaa symboliikkaansa, kun sillä silmällä katselee, että naiset eivät ole eturivissä yleensä. Vähän siellä taustalla ovat enemmän tai vähemmän iloisen oloisina, avustavat tai eivät avusta. Tai niin kuin oma vaimo joskus sanonut, että joku kerta hän avaa ikkunat ja mulla on tossa nyt kevellä ja antaa niille lennää tai hän sytyttää tuleen noin, kun ne on aina niin kimpussa. Mä oon sanonut, että älä viitsi, niin myymiä oli sit joskus. Joo, tää niin tästä menneisyydestä. Ja sitten aihefilatelian tulevaisuudesta tästä Jarin kirjan viimeisestä luvusta. Ihan sopivat, en tiedä, ottiko Jari sen tarkoituksella, sillä tarkoituksella, millä minä sen näen, että siinä on tommonen, onko se nyt norppa vai hylje, niin pinnalla on vielä. Ja se on tarkoituksella. Ihan tarkoituksella, no niin, että ja tulee vähän semmoinen, että me tiedetään Norpista, että kyllähän sinne muuten pärjäisi, mutta ympäristö muuttuu. Tavallaan ne olosuhteet ympärillä muuttuu, ja jos ei ole lunta ja jäätä, niin silloin pesinnät ei onnistu ja sitä kautta se häviää. Aihefilateliassa myös, koska sanoa, että ympäristö ainakin on epäsuotuisa. On niin paljon kaikkea muuta siellä, joka vie ainakin nuoret harrastuksen piiristä ja eikä nyt muukaan väki näköjään ole innostunut. Pinnalla ollaan nippanappa, eikö vaan, mutta vähän huonolta näyttää. Tuolla oli tommonen jostain netistä tämmöisenkin kuvan löysi, että vähän tullut. No niin. Tässä on rajattu kuvien määrän 35, niin kuinka tässä taas näin kävi? Mä ajattelin, että sehän lopetetaan puolelta ja sitten on hyvä aika keskustella. Olisin katsonut kelloa. Mä olla kuuntelematta teidän kommentteja ja sanoin, että odottakaa sitten lopussa vasta. Jari. Tuo loistava idea toi niin täydentää Wikipediaa. Se voitaisiin tehdä sen jälkeen, kun tämä aihefilatelian käsikirja on saatu valmiiksi. Sieltä poimimalla sopivia kohtia voitaisiin täydentää Wikipedian suomenkielistä sivustoa nimenomaan aihefilatelian kannalta. Mä oon sitten itse, mä en ole syyllinen tuohon aihekeräilyyn tekstiin, mutta mä oon jonkun verran editoinut muuta tekstiä kyllä, mä tiedän miten se tapahtuu. Ihan kokeeksi on tehty. Filateliasektorilla vai pyöräilyllä? Nimenomaan filateliasektorilla. Ja se on siis mahdollista, kuka tahansa voi tehdä sitä. Ne artikkelit kuitenkin tarkastetaan. Joo. Mutta tässä tapauksessa me ollaan aika syvällä tässä harrastuksessa. Mä en usko, että kenelläkään muulla on sen parempaa tietoa kuin meillä on. Eli mä uskon, että ne muutokset, mitkä tehdään, niin tullaan hyväksymään ihan sellaisena. Tuo on todella hyvä idea. Minä ja Jari ainakin näissä tässä talkooporukossa, että siihen saa muutkin Jukkakin varmaan johti muitakin filatelian sektorilta, ainakin leimamerkkien osalta voit katsoa, että mitäköhän joku on töhdännyt sinne. Jotain muuta vielä. Täällähän jatkuu sitten näyttelykokous, että ne hallituksen jäsenet varmaan tässä ei. Meillä ei ole niin kiire, mutta lähtekää ihmeessä ja sunnat ja muut lähtee. Mutta joku kysymyskin mahtuu. Onko teillä kysyttävää? Kommentoitavaa? Kiva esitys. No, oli niin tyhjentävä. Kiitos.